sun pitäisi olla vielä lomalla. Anna mulle jotain duunia. Et oo tosissaan. Suvi Koskinen. Onks toi nyt ihan normaalia? Sillä oli ne hautajaisetkin vasta. Kieltämättä tässä nyt herää kysymys, että minkä takia sä luovut sun urasta kaiken tän takia? Suomessa ei ole muita käräjävuoroja kuin meidän suku. Ootko sinä Karin poika? Mitä sä haluut? Äiti sus varmaan tosi ylpeä susta. Tommonen 30 mies eikä oo saanut elämässään mitään aikaiseksi. Tässä on vaan nyt vähän liikaa palikoita. Ihminen tarvii toista ihmistä.